while the building's sealed, let alone go on a holiday. Talk to the plants. Small talk was never really my strong suit. At least they can't talk back.
contact the janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? Is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Thank you.
Gotten in here too? Alright. Let's get through, she said. Ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Illalla tuuli utuista hyvä näkyvyys. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri. Ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 60 metriä sekunnissa.
väliaikaisesti. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeren ilmataan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä kohdalla. Hyvä näkymys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka rankki 16 astetta. Tyyntä, Utua, näkyvyys yli 20 km. Kalvoida run 15, selkeää. Yli 20. Helsinki Katajoulu 8. Lokasään 17. Haakko 3. Melkein selkeää. Yli 20. Russarö 18. Tyyntä. Kilvistä. Yli 20. Ristna 16. Etelä 5. Puolipilvistä yli 20. Uutö 18. 3. Melkein selkeää. 17.
something up ahead. Do you see it? Svenska! Hei, Kurt! What a Finn! Holidays home! Ahti? Did you miss me? Did you have visited your shop? Yes. No. Park, don't make a move.